Kuinka tuttu kaupunki sulle on Jyväskylä? On täällä tullut käytyä. No sama homma. Pitäisikö lähteä ottaa teet tuohon kylälle ja tutustua vähän, että minkälainen paikka. Ja lähdetään sitten hakkeen se muuttuja. Se vaan passaa. Hypätään tähän pakuun ja mennään. Hyvää päivää, arvon neidit. Oliko hyvää jätkiä? Joo. Mulla olisi semmonen kevyt ehdotelma, että jos ette lähtiskään Helsinkiin, minne olette ilmeisesti tuon pahvin mukaan menossa, vaan jos lähet ja lähette meidän mukaan, niin me tehtäis teille uusi tukka ja annettais uudet vaatteet. Kävisikö semmonen? Me toteutettais kampaajan kanssa sinun toiveiden mukainen tukka ja sitten Bille Beino antais sulle uudet vaatteet. Ja sitten sä saisit myös korut. Mites meillä on semmonen idea tässä, että me otettais teidät suoraan nyt tonne kampaamon mukaan ja käytäis vähän suunnittelemaan, että minkälainen juttu me teille toteutettais, niin käykö tämmönen? Se ei käy. Hyvä homma. Jaska, tää on helppoa kuin heinänteko. Jyväskylässä onnistuu kaikki. Aika helposti löytyi. Ensimmäinen, ketä jututettiin sinne huoltoaseman pihalla, ei aivan edes ehitty vielä valmiuteen tänne. Mä jäin miettimään sitä, että aika spontaaneja oli kyllä tämän päivän muuttujat. Ne oli jo menossa Helsinkiin. Ja sitten kuitenkin tää Hanna-Mari niin kysyttäessä niin päätti jäädä tänne Jyväskylään vielä 99 ja päätti lähteä meidän mukaan. Että mahtavia tyyppejä täällä reissulla kyllä tappaa. Kohtuullisen helppo päivä. Lähdetään katsoa huomista aamua. Että pitää nukkua ensin muutama tunti. Tulee Jaska viereen nukkumaan. Easy. Kulman takana pitäisi olla duu. Katsotaanpa, onko Hannis meitä jo oottamassa. Yleensä on muuten niin, että muuttuja on jo oottamassa. Huomenta. Huomenta. Tulit kuitenkin paikalle. No, pakkohan se oli tulla. Halataan. Yes. Moi. Moi. Tuolla se olisi se kampaamo, missä eilen käytiin. Lähdetäänpä katsomaan, että minkä näköinen me susta tehdään. Alamäki, niin hyvää kävellä. Moi, moi. Moikka. Mitäs kuuluu? Ei tässä. Heräillään. Saitteko te ollenkaan nukuttua? Vähän kun verran. Tässä se olisi Hanniskin moi. Taas. Moi. Hei. Hei, miten suunnitelma? Mennäänkö samalla mietteillä vai pitääkö vielä hunterata? Samoilla linjoilla vielä ollaan, mitä ollaan mietitty valmiiksi. Joo. Meikki kanssa. Joo, samat linjat. Okei. Okay. No pitäisikö alkaa saman tien? Hypätään penkille jonnekin ja aletaan tekemään. Tehdään myös. Mitä sä Anna menisit tehdä? Me lähdetään ottaa vähän mittaa pois tosta ja sävymaailma tulee muuttumaan. Okei. Okay. Kuvataanpa se, että miltä se näyttää, kun otetaan tuolla trimmerillä. Miltäs Hannis tuntuu, kun täällä trimmeri jo käy ja kohta lähtee tukka pois? Niin... No kyllä mä mietin vähän, että mihin mä oon oikein ryhtynyt. Joo, sama juttu. Mut sen voi luvata, että sivusiiliä ei tuu ainakaan molemmille puolille. Kyllä. Mut jäähän seuraamaan. Kuvaapa tätä ilmettä. Mä olin näkeminäni kyyneliä. Tuube ja Anna taas pöydällä. Montako sävyä tehdään? Kaksi sävyä tehdään. Yvelle vähän syvempää, latvaa vähän sitten semmoista kevyempää. Joo. Ja se on nimenomaan tyvelle sen takia, että se tyvi ei ala kultaa. Ei ole liian kirkas, saadaan sitä peittävyyttä sinne. Kyllä, ja vähän vivaeroa. Joo. Kontrastia. Okei. Okay. No ei kai muuta. Aletaan. Sekoitanko mä? Haluatko tautan? Mä voin varmaan. Hyvä. Thanks. We'll be right back.
Mitä Sanna nyt tapahtuu? Nyt suojataan asiakkaan hiusrajat täältä näin, ettei tosiaan jää meikin alle sitten mitään erinäisiä sävyjä. Ja varsinkin jos tehdään tummilla sävyillä, niin se on tosi tärkeää, koska ne imasee hyvin sen sinne ihonkin. Mutta mehän emme tiedä, onko tummaa vai vaaleita. Mm. No nyt ollaan millään tässä tiskialtaalla. Mitäs nyt tapahtuu? Me laitetaan tässä asiakkaalle ripsi ja kulmiin väri. Okei. Mites me päädyttiin tämmöiseen ratkaisuun? No, asiakkaalla on luonnostaan aika vaaleat ripset ja kulmat, niin mä haluaisin pikkusen korostaa niitä, että se tuo vähän sitä ilmettä ja tietysti helpottaa sitten asiakkaan niin kuin päivittäisiä rutiineja, että ne kulmat ja ripset on siellä mintissä. Niin. Joo. Mikäs on siellä buugi? Ihan jees. On miellyttävä maata. Kyllä. Anna, miksi sä levität tämän massan tähän pituuteen tässä pesupaikalla? Se on nopeampi levittää ja sitten siinä on lyhyempi vaikutusaika ja helppo seurailla tässä pesupaikalla. Okei. Okay. Mitäs Hannis, onko luottavainen olo vielä? No kyllä tässä jännitys vähän tiivistyy. Nyt on hiuksissa Anna väriä. Mitäs nyt tapahtuu? Nyt laitetaan sitten vähän suora väriä siihen vielä kirkastamaan sitä. Saadaan vielä pikkusen intensiivisyyttä. Okei. Okay. Ja tämä suora väri on nimenomaan semmoinen, että se tarttuu siihen hiuksen pintaan. Kyllä, väriä tuli hiuksen pintaan parhaiten. Okei. Okay. Alahan levittää. No nyt Anna aletaan leikkaamaan tukkaa, niin mitä sä menisit laittaa sen pohjalle? Mä laitan tuohon jätettävää hoitosuihketta, niin se sitten selvittää sitä hyvin ja antaa hyvän kiillon sinne. Okei. Okay. No sanopa vaikka, että kaunis kesäinen päivä. Kaunis kesäinen päivä. No se on kyllä totta. Miltäs Hanneksesta iteltä tuntuu? Kaunis kesäinen päivä. No se on kyllä totta. Miltäs Hanneksesta iteltä tuntuu? No sitten me mennään sille. Ala vielä nauraa. Kaunis kesäinen päivä. Kaunis kesäinen päivä. No se on kyllä totta. Kaunis kesäinen päivä. Kaunis kesäinen päivä. No se on kyllä totta. Miltä Hanneksesta itseltä tuntuu? No sitten varmaan... Mitä? Nyt ollaan siinä vaiheessa, että pitäisi alkaa meikkaamaan. Mitäs oot milloin ajatellut tehdä? No mä ajattelin tehdä aika semmosen kesäisen kuulaa meikin. Ei mitään liian mattaista tai peittävää. Ja sävymaailmaa lähden sitten vähän hakeen. Tietysti otan asiakkaan niin kuin ihon väri huomioon, silmien väri huomioon ja sitten tämän meidän uuden hiusvärin. Onko Hanniksella jotakin semmoisia erityispiirteitä, mikä helpottaa työtä vai onko jotakin, mikä hankaloittaa sitten? No ei ole mun mielestä mitään, mikä hankaloittaa. Että iho on niin kuin tosi hyvä, että kyllähän on niin kuin tosi ilo meikata tämmöisiä kasvoja. Että...
Hannis alkaa olla aika hyvän näköinen. Mites meni Anna tukka sun mielestä? Paremmin kuin hyvin. Mä oon samaa mieltä, se on kyllä ihan eri näköinen. Mites meikki? No onnistui kyllä hyvin ja oli tosi mukava päästä meikkaamaan. Mä luulen, että tästä tulee melko iso yllätys, kun päästään paljastamaan. Mutta ennen kuin paljastetaan, niin onko ok, että me lähdetään tässä välissä tapaamaan sitä meidän päivän vierasta? Kyllä se onnistuu. Pärjäättekö te? Tehdään niin. Yleensä on vielä niin, että kun mä kysyin tätä, niin kaikki on sillä tavalla, että totta kai te voitte mennä ja parempikin kuin me, että saa rauhassa tehdä, mutta meillä on mielenkiintoinen vieras. Lähdetään Jeska katsoa, että mistä me se löydetään. Ootko Jeska henkisesti valmis tapaamaan tämän päivän vieras? Olen. Saapa nähdä, mihin Tommi meidät vie. No sitä mäkin mietin tuossa, että vaikka monessa sopassa on meitäkin jo keitelty tämän reissun aikana, niin kyllä se aina jännittää, että mihin me milloinkin kuskataan. Lähdetään katsoa, mitä Tommi keksi. No niin, siellä se Tommi näyttää jo olevan. Se ottaa itselle parkkiaikaa tuolla. Mehän käytetään tämmöisiä appseja ja ne on tosi käteviä, mutta Tommi luottaa vanha-aikaisen menetelmään. Käy vähän jututtamassa. Morjesta. Toimiiko? Toimii. Me luotetaan tähän nykytekniikkaan, mutta niin hyvä, että on näitäkin vielä olemassa. On. Joo, tää on ihan hyvä setti. Mitäs me keksitään tälle päivälle? Mulla on sitten, mä en ole saanut vielä aamukahvia. Okay. Niin, mulla on yksi tossa tommonen niin kantaravintola kautta bistro. Joo, Figaro. Onko pitkän matkan päässä? No kuule, ei oo, kun ihan kuule ton tie yli, niin päästään perille. Ei oo pitkä matka. Eikä muuta, lähdetäänkö mennä? Lähdetään mennä. Tehdään näin. No nyt kävi Tommi niin, että paikka ei ollut vielä auki. Mitäs tehdään? No eihän se oo, mutta seuraavalla kerralla sitten tullaan tänne. Tää on nimittäin oikeasti hyvä ravintola, mutta tuolta löytyy parin saa metrin päästä toinen kahvila, missä tulee aika usein käytyä. Vilhelmiina, niin mennäänkö siihen? Okei, okay. No lähdetään vaan. Kyllä mulle passaa. Hyvä. Näyttäisi ainakin, että on gluteeniton. Vielä kun olisi maidotonta, niin sitten se olisi kyllä. Kuinka usein sä oot tässä käynyt? Tämähän näyttää ainakin, että tää on ihan todella upea paikka. Joo, tää on myös mun yksi kantapaikoista. Kyllä tästä tulee melkein joka viikko käytyä. Tässä mä yleensä sitten, jos on jotain palavereita, niin tuon tänne vieraita. Ja tää on niin keskeisellä hyvällä paikkaa. Tää on helppo tulla. Joo. No eikö se totuus kuitenkin, Tommi, on näin, että ihan hirveän paljon se, että sä Jyväskylässä ei ole. Sä sanoit, että 95 000 kilometriä vuodessa autolla. No kyllä sitä vaan niitä kilometrejä karttuu, että Suomi on pitkä maa. Joo. Mullakin niin se on niin kuin kausi luonteessa tosi paljon, että nyt esimerkiksi tämä heinäkuussa niin 32 keikkaa, että enemmän kuin on kuukaudessa päivä, mutta siellä on toki tupla juttuja, on konsertteja, näytöksiä ja keikkoja päällekkäin samana päivänä, että siitä se tulee ja muotoutuu. Mikä, siis sä sanoit, että korumallista, onko sun nimellä tehty joku oman korumallista vai? Viime vuonna tuli ensimmäinen tämmönen tähti, tähtiaiheinen korusarja kuin EXO. Joo. Ja sitten järkytyksekseni, niin kuin positiivisessa mielessä todellakin, niin se otettiin hälyttömän hyvin vastaan. Okay. Nyt tässä näkyy risti kaulalla ja eli tää on ikuisuuskorua nimeltään ja sitten se sydän sydämessä ja julkaistiin nyt huhtikuussa. Ja okay. No tää oli uusi info, mutta Jaska sai kaiken kuvattua. No niin. Tässä on pieni mainos. Se saattaa sisältää tuotesijoittelua. Tuotesijoittelua, niin. Pitäisikö lähteä jatkaa matkaa? Sulla oli joku seuraava paikka. Joo. Paljastatko mitään siitä? Ei. No, älä sitten paljasta. Heitetään nää jonnekin kärryyn ja lähdetään katsomaan. Joo, kiitos. Tää on mun mielestä niin tää matkustaminen niin näin kesäaikaan, niin tää on varsin lepposaa hommaa. No, tällalla jätkäporukassa. Niin. Ja te ette tiedä vielä, että minne edes ollaan menossa. Niin. Se aina paranee. Niin. Sanohan Tommi, että missä me nyt ollaan? Me ollaan kuulkaas Savion lavalla. Tää on yksi semmonen perinteikäs, onkohan tää ainakin 50 vuotta vanha tanssilava, okay. Jossa tänä kesänä mulla on ollut kunnia, ilo ja suuri kunnia esittää Tauno Palo. Miten monta näytöstä sä oot vetänyt täällä? Onko tullut laskettu? Täällä on nyt ollut 10, tai niin kuin nyt tulee olemaan 10 Savion lavalla. Ja sen takia halusin tuoda ja näyttää niin kuin tätä keskisuomalaista
mun mielestä sielunmaisemaa aika parhaimmillaan. Täällä kyllä mieli lepää. Mukava tulla tänne. Kummassa sitä saa niinku tavallaan enemmän revittyä itsestänsä ja kummassa saa tuotua niitä tavallaan sitä omaa itseänsä sieltä. Että ymmärrätkö mitä tarkoitan? Ymmärrän. Toi on vaikea kysymys, koska niin periaatteessa laulajanahan mä oon oma itteni lavalla. Ja niin kuin siihen mä oon pyrkinyt. Mut sit taas se, että näyttelijänähän se on rooli, minkä sä vedät siellä lavalla. Toki näyttelemisessä niin siinä on yllättävän niin kuin, se on niin kuin monitasoinen projekti. Et esimerkiksi kun mä tein Rosvoroopen, niin se niin kuin oikeasti meni mulla tosi syvälle. Mä oikeasti itkin näytöksessä, kun mun piti itkeä ja piti olla niin kuin koston himoinen. Siinä on niin kuin täältä sisältä erilaisia tunnetiloja tulee niin kuin ravisteltua näyttelijän työn kautta. Toki niin kuin laulajankin työn, että eihän siinä niin kuin, eihän siinä pelkästään niinku humoristisia biisejä esittää, että siinäkin niinku tunneskaala on aika laaja, mutta että hirveän vaikea kysymys. En osaa vastata tuohon ihan suoraan. Hyppääks nyt? En mä hyppää, jos ei Tommikaan hyppää. Nyt ei, hyppääks sä? On niin hyvä. No mä otan kuva. Mitä sä sanot tästä meidän Jaskasta? No tyyli oli kyllä ainakin, täytyy antaa täydet pisteet, että tulee kierteellä. Äläkää kukkaa yrittäkö tätä kotona. Tai äläkää varsinkaan täällä. Missä sua Tommi nähdään nyt sitten seuraavien kuukausien aikana? No täällä nyt vielä parin päivän sisällä muutama otteeseen. Ja sitten aikakoneessa tutun Saninkaan joulurundi, omia joulukonsertteja. Sitten Tuupasen Saijankaan vielä yksi joulukonsertti. Ja siihen pääsee oikeastaan tää vuosi. Päättyy. Mulla on ollut jo monta vuotta, että mä pidän tammiehin niin aika vapaana. Mutta nyt on semmoinen tilanne, että me on pakko lähteä katsoa, että miltä se meidän muuttuja näyttää. Mulla on sen verran sitä jo tämä päivä tässä jännitetty. Ja sitten illalla keikka, tää local hostelissa. Mut nyt se on vähän niin ja näin, että ennätäks sä sinne? Niin, katsotaan miten aikataulut natsaa. Mut hyvää keikkaa sulle. Kiitos. Ja hyvää muusikkouraa. Joo, oli mukava paljon. Tavata molemmat kyllä. Äijät. Oli kiva pätkä. Joo, kiitos, että lähit. Saatiin jakkaa monta hyvää tarinaa. Ja ensi kerralla, kun nähdään, niin sitten hypätään vetteen. Kyllä, tähän käteen. Hyvä, kiitti. Yes, kiitti. No nyt on sitten totuuden hetki. Pitäis lähteä katsoa, että miltä sä näytät. Jännittääkö? Joo, jännittää kyllä. Onko se varma, että sä haluat edes mennä? No, voiko tässä vaiheessa vielä kieltäytyä? Siis helposti. Ei muuta kuin lähteä karkuun vaan. Niin, no ehkä se on hyvä hoitaa pois alta. Joo. Tehdään sillä lailla, että mä otan sua olkapäistä kiinni ja mä lähden viemään sua liuskaa alaspäin ja laitat silmät kiinni. Älä missään tapauksessa aukaise silmiä ennen kuin mä sanon, että sä saat avata. Joo. Mut mä otan sua nyt kiinni ja lähdetään pikkuhiljaa mennä. Yes. Okei. Okay. Äläkä missään tapauksessa avaa silmiä. Ei näin. Täällä odottaakin sua jo toveruksia, mutta mennään vielä vähän eteenpäin. Pysähdytään tähän. Äläkä avaa. Älä vielä auki sen silmiä, mutta sä oot tässä peili eessä. Älä ihan vielä. Mutta nyt sä voit avata silmät. Kato vaan rohkeasti lähempää. Eikö se upean näköinen? Siis ihan eri ihminen. Joo. Mitä ihmettä? Ja vaikka sitä pituutta jonkun verran otettiinkin, niin se on silti vielä helposti laitettavissa kiinni. Ei tarvi aina pitää kiharalla, sä voit edelleenkin suoristaa se, niin kuin sulla oli tapana. Joo. Ja mitä sä tykkäät tästä sävystä? No en olisi ikinä ajatellut, että ottaisin tämmöistä sävyä, mutta wow, siis tämä vaatii totuttelua. Ja. Mitä sä tykkäät tästä koko kokonaisuudesta? Paidat ja korut ja meikki. Joo, tykkään. Sopii hyvin nämä korviksetkin. Joo. Mikä on Annan mielipide kokonaisuudesta? Oliko onnistunut? Kyllä, toi tosi hyvältä näyttää ja hyvin toi onnistui toi väri silleen, että sopii hyvin silmiin ja ihon väriin sitten. Joo. Entäs Milla? Joo, samaa mieltä. Hyvältä näyttää kyllä koko kokonaisuus.
Mutta ehkä me voidaan sitten todeta, että on ollut kaikilla ihan hauska päivä. Paljon on tapahtunut ja meillä oli mielenkiintoinen vieras tänään. Ja nyt olisi oikeastaan enää sitten jäljellä se meidän tämän illan keikka. Onko ok, jos me lähdetään Jaskan kanssa vähän katselemaan eiltäpäin sitä keikkapaikkaa ja nähdään sitten, 7:00 alkaa tänne. Tuuttehan kaikki. Hyvä homma. Nähdään siellä. Nähdään. Yes. Kun kerrot kuinka tärkeä, mä oisin ajun sinun elämässä. Vielä kun se mahdollista on. Sen jälkeen mietittiin, että mitä sille lähdettäisiin tekemään. Tytöillä oli ihan huikea idea siitä heti, että lähdetään tekemään tämmöistä vähän kupariin taittavaa. Mitä sä ootte mieltä? Tää on mulle ihan mieltä shokki. Mulla ei ikinä ollut tämmöistä väri päässä. Nyt mä oon tottunut tähän, että se on siisti. Kiitos sulle. Tää on ollut tosi hauskaa viettää tää pari päivää aina. Ja samoin kuvaajan kanssa. Niin... Se olisi päivä taputeltu. Minkälainen fiilis jäi? Mitä Anna sanoo? Hyvä fiilis jäi. Hauskaa oli, vähän väsyttää, mutta se teki siitä vielä hauskempaa. No mites Milla? Ootko tyytyväinen meikkiin ja minuun? Joo, oon tyytyväinen kyllä. Et pitkä päivä, mutta että kyllä kannatti. Että... Ja Nooran kanssa saatiin laulut laulettua. Aina. Ja... Vaikka täytyy sanoa, että kuuma oli. Aivan siis. Aivan kuin sauna ylälautella laulan. Hikivirta. Tämä meni urheilusta. Joo, totta. No mitä sanoo meidän Hannis, että lähtisitkö vielä kertaalleen tähän, jos nyt niin kuin koko homma pitäisi kelata ja aloittaa uudestaan? Joo, kyllä mä ehdottomasti lähtisin. Tämä oli kyllä erikoinen kokemus ja semmoinen varmasti mieleen. Ja mun täytyy kiittää nyt koko sydämestä. Noorakin ajoi Kokkolasta asti tai junankyvillä, kun se tuli. Mä tulin bussilla. Joo. Ja Duheurin porukkaa. Teillä olisi ollut vapaa päivä tänään, niin te lähditte tekemään tämän muutoksen. Ja sitten tietenkin Hannista, että se jakso jäädä tänne. Sä olisit muuten jo Helsingissä ja sulla saattaisi olla oikeasti kivaa. Mut hei, kiitos tuhannesti ja me lähdetään Jaskan kanssa matkaa jatkamaan. Jaska lähtee Lappia kohti ja mä lähden Tamperetta kohti ja te muut menette sitten vissiin kotiin. Mut hei, kiitos kovasti.